Tervetuloa tähän vuoden ensimmäiseen lehdistötilaisuuteen ja aloitetaan valmentajien kommentteja. Janne Sinkkonen, ole hyvä. Vieraissa 3-0 voitto, niin sä oot tehnyt aika paljon, pojat on tehnyt aika paljon oikeita asioita tuolla. Tietenkin se vielä tulee, kun se tulee sarjan ykköstä vastaan, niin arvohan ei voi ainakaan heiketä siitä. Ensimmäinen erä, niin tilastomiehille nohti ja KK:lle ei ainuttakaan laukaista maaliin kohden, mutta silti saatiin 3 torjuntaa, siitä kertoi meidän hyvästä puolustamisesta. Kyllähän jos me KK pystytään alle 5 maalipaikassa ottelun läpi pitämään taulun nolla, niin me ollaan oltu pirun hyviä tuossa puolustamisessa. Eikä sitten mihinkä pääse, niin me hyökättiinkin aika odottaa ihan hyvin. Hyvin ja maalivahti nolla kangas kauden ehdoton paras peli, pelannut nyt muutaman hyvän ottelun ja löytänyt ton liikkeen siihen ja hienoa, että sai onnistumisen siihen ja ei tosta joukkueesta voi olla kuin ylpeä joka jätkästä. Jotain sellaista jännää tuossa on, että se sitten kihelmöi valmentaa noiden jätkien kanssa. On mahtavaa olla töissä myös niissä hetkissä, kun menee vähän heikommin. Ja silloin niiden kanssa on hieno tehdä duunia, niin nämä hienot tilat palkitsee sitten myös itseäkin. Että jos läpi vielä taas katsoa pelissä, niin ei meillä sille hätää ollut missään vaiheessa. Me pelattiin todella kypsä vieraspeli. Hienot pisteet. Ei tossa. Mä voisin tätä samaa litaniaa jatkaa. Kehu, mutta 3-0 vieras kertoo aika paljon siitä, kuinka paljon sitä voi kehua tuon joukkoon. Kiitos. Joo, itse laskin, että meillä olisi ollut 7 maalipaikkaa vastustajalla 5, että aikamoinen play-off-peli sen valossa. Ja käyttivät ylivoimansa hyväkseen, tekivät siitä sen tärkeä ekan maali. Mutta isossa kuvassa, jos omaa peliä analysoi, niin arvoin on nollalla maalilla ja hävityllä pelillä hirveän tyytyväinen, mutta mun mielestä meillä oli paljon hyviä asioita tänään, että siihen nähden mitä meillä on ollut aikaisemmissa peleissä. Pystyttiin ylhäältä työtelijästi puolustaa, saatiin hyvän määrän riistoja, sen jälkeen tullaan siihen, mikä on seuraava haaste, että me pystytään niistä riistoista pelaamaan pitempiä päätypelejä, että meidän päätypelit jäi vääjäämättä liian lyhkäiseksi tänään, että tuossa olisi ollut aiheita vähän pitempiäkin ralleja saada. Ja sitten toinen asia tietysti siinä on se, että liian paljon haetaan niitä maaleja sieltä, mistä niitä on aikaisemminkin tullut, että vähän ulkoalueiden kautta. Että kyllä me sinne ytimeen pitää päästä haastaa vielä röyhkeämmin ja vähän kovemmalla hauiksella niin sanotusti maksaa hintaa ja murtautua. Ja totta kai tänään paljon kuteja jäi vastustajaa ja paljon meni myös ohi. Että pieni laatu niihin, niin pystytään realisoimaan sitä tekemistä, mitä mun mielestä kuitenkin tänään niin kuin oli yrittelijä silmä eikä se taisteleva joukkue. Mutta vastustajakin oli hyvä, että kunnia heille. He puolusti hyvin sitä keskustaa ja ydintä ja ne kierrot, mitkä me sitten siniviivaan saatiin, niin ne ei ollut riittävän laadukkaita maalia kohti. Ja niin kuin sanoin, niin maskipeli ja kiekoton tukitoiminta sieltä puuttu, mutta paljon hyviä asioita ja jatketaan matkan tekoon sitten perjantaina. Kysymyksiä?